Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään Derby Revanssin ensimmäisellä matkaan ja paalulta yksin liikkeelle lähtenyt yksi Maurice Metz. Luonnollisesti johto paikalle, sen tavoittavat nopeasti kuitenkin kaksi Massa Evelyn ja neljä Ashley Face. Sitten rakoa tulevat suosikki viisi Maskov sekä kuusi Artful Drop. Numero yksi Maurice Metz tahti mennään ensimmäisessä kaarteessa. Kaksi Massa Evelyn ottaa asemat sen takaa. Neljä Ashley Face tulee vielä toista rataa pitkin. Siellä neljä puolestaan viisi Maskov ja siellä viisi kuusi Artful Drop. Ashley Face valitsee toisen radan ja sen taakse vaihtaa suosikki Maskov. Avauspuolikas aikaan 23,6. Rauhassa mentiin ensimmäiset 500 metriä. Puolitoista kierrosta Derby Revanssissa matkaa maaliin. Viisikko hyvin kasassa. Yksi Maurice Metz, Antti Teivainen kärjessä. Takana kaksi Mas Evelyn ja Ari Moilanen. Toisella neljä Ashley Face. Janita Antti Roiko nyt hieman kyselemään vauhtia kärkihevoselta. Viisi Maskov kaarteessa käy huilaamassa sisäradalla. Kuusi Artful Drop seuraa tätä. Etusuoralle. Maurice Metz numero yksi kärjessä, neljä Ashley Face rinnalla. Kaksi Mas Evelyn seuraa johtavaa. 1000 metriä 19.2. Väliviisatainen mentiin 14 kyytejä kuitenkin. Eli vauhti kiihtyy toisella puolikkaalla, kun viimeinen kierros samalla koittaa. Viisi Maskov vaihtaa jälleen toiselle ja sen perässä seuraa kuusi Artful Drop. Tallikaarteessa mennään. Sieltä on 8,5 metriä matkaa maaliin. Kärjessä jatkaa kolmas suosikki yksi Maurice Metz. Takana kaksi Mas Evelyn, toisella neljä Ashley Face, sen takana viisi Maskov ja kolmannessa ulkona kuusi Artful Drop. Vielä kirejä ei ole aloitettu, kun takasuoraan auennut viimeistä kertaa Maurice Metzin. Tahtiin tullaan kolmas väli aika-aikaan 16.2. Toisella neljä Ashley Face ja sen takaa nyt kärkkyy kiriin kolmannelle viisi Maskov. Kuusi Artful Drop pyrkii tätä seuraamaan ja johtavan takana on kaksi Mas Evelyn. Samalla kärjessä kiristää vauhtia yksi Maurice Metz. Kaksi Mas Evelyn sen takana pussissa. Toisella neljä Ashley Face ja hyvin kirii kolmatta viisi Maskov. Välissä lähtee tälle vastaamaan neljä Ashley Face. Kuusi Artful Drop ei pysty kärkimatsiin, kun loppusuora aukeaa Maurice Metz kärjessä. Toista neljä Ashley Face, hyvin kirii kolmatta viisi Maskov, sisällä kaksi Mas Evelyn, sitten kuusi Artful Drop, mutta yksi Maurice Metz vetää startista maalin saakka, kaksi Mas Evelyn, sisältä toiseksi, yksi Maurice Metz. Lopeteltiin viimeiset 500 metriä, lähdön kuusi esittelyyn nyt aikaa, 10 minuuttia. Voittajaksi vahvistetaan yksi Maurice Metz, Antti Teivainen 16.7. Esittäytymässä etusuoralla on Derby Revanssin viidennen lähdön voittanut yksi Maurice Metz.
Punkarin hevostalli KY ja Maini ja Saku Mikkola ovat kasvattajat. Talli Keltanokat Helsingistä omistaa kotiradan valmentaja Sirpa Tienhara vastaa valmennuksesta ja Antti Teivainen ohjasti voiton. Morris Mätsille kolmas peräkkäinen voitto ajalla 16.7. Onnittelut. Derby-revanssin voittajaksi todellinen kotiradan hevonen, nimittäin Morris Mätsin valmentaja Sirpa Tienhaara on Vermon talousosastolla töissä ja pitää tuossa tallia Vermossa. Ja varsin vermolainen on myös yksi osaomistajista, Matti Karlsson. Matti, onnittelut voitosta. Kiitos kovasti. Oli jännittävä kilpailu taas. Tämä on semmoinen urheilulaji, joka nostaa pulssia ja sykettä kyllä. Tämä on tosi jännä. Hyvin piti asemansa. Kolmas peräkkäinen voitto on ollut aika hienoa menoa viime aikoina. Joo, kyllä kun ajattelin, että hevosella on kuitenkin aika raskas sairas kertomus takana ja nyt on päässyt niin kuin kuntoon, että Sipe on hoitanut hyvin hevosta ja saanut sen tuohon kuntoon ja Antti ajoi nyt tosi hienosti. Että. Miten sä oot päätynyt Morris Mätsin omistajakimppaan mukaan? No meillä on itse asiassa ollut varmaan 25 vuotta hevosia ja yhtä ja kahta hevosta pienessä kimpassa pyöritetty ja on derby-voittajakin ollut yksi joukossa ja tästä odotettiin tosi paljon silloin kun tämä hankittiin ja sitten tuli vamma jalkaan ja sitä sitten hoidettiin varmaan puoli vuotta, että ihan kävelytettiin pelkästään ja sitten se tuli tänne Sipelle ja nyt se on päässyt hyvään vauhtiin, että hevosella on hyvä moottori ja on niinku hyvä hevonen, mutta on kärsinyt tietysti siitä jaloistaan sitten. Mikä hevosen omistamisessa sua erityisesti kiehtoo? Onko se just se sosiaalinen puoli? On joo, ilman muuta. Että mä aina sanon, että kun hevosen ostaa, niin se on niin kutsuttu uponnut kustannus, että sitä ei kannata enää miettiä. Että se on tämä kiertää raveissa ja jännittää hevosen puolesta ja ja siinä meillä on pieni kimppa sitten vielä, niin sitten kimpassa on porukkaa ja kaikki hevosen omistajat on sillä tavalla aika tuttuja ja hyvä sen sosiaalinen niin kuin ryhmä. No, sä oot Matti myös Vermon hallituksen jäsen ja sitten siviilityön puolesta kauppakeskus Sellon kantavia voimia, niin mitä Selloon kuuluu? No Sellona joulua ennen tietysti kuuluu tosi hyvää ja tämmöiset pakkaskelit aina kauppakeskukselle etu, kun saa ajaa auton lämpimän parkkiin ja tehdä jouluostoksia. Et kyllä joulu on niinku kauppiaille ja meille tietysti tosi tärkeä tapahtuma. No mites Morris Mätsin voittoa juhlitaan? No varmaan pullakahvit juodaan, niin se on sitten siinä. Sitten jännitetään seuraavaa starttia. Mutta hieno voitto ja tosi kiva.
Hyvä homma. Onnea voitosta koko porukalle ja hyvää joulun odotusta. Kiitos kovasti. Samoin kaikille.